Joo, ole hyvä. Joo, hyvää iltapäivää. Mulla ei olekaan esitelmää. Olen Eija Hagelberg siis Baltic Sea Action Groupista, järkihankkeesta ja Carbon Actionista. Ja kiitos Riitalle ja kaikille tätä hankeseminaaria järjestäneille, että pääsin tänne puhumaan. Työskentelen tällä hetkellä siis hyvin paljon hiiliviljelyn kanssa tässä Carbon Action hiilipilotissa, missä meillä on 108 viljelijää, tai anteeksi ei viljelijää, vaan maatilaa eri puolilta Suomea mukana, mitkä testaa hiilen varastoitumisen menetelmiä ja opettelee hiiliviljelyä omalla tilallaankin. Sen lisäksi meillä on yhteistyötä kyllä sitten myöskin niin kuin muidenkin viljelijöiden kanssa hyvinkin runsaasti erilaisissa tilaisuuksissa ja viestinnässä. Nämä meidän hiiliviljelijät ja kaikki muutkin, paljonko Suomessa nyt on viljelijöitä, vähän alle 50 000, kaikki tarvitsee tietoa ja paljon tietoa näistä tutkimustuloksista omaan työhönsä, jotta pystyisi tekemään niitä hyviä ratkaisuja. Ja mä en missään nimessä puhu nyt vaan Carbon Actionin puolesta, vaan myöskin vaikka Osmo-hankkeen puolesta tai Janne Heikkisen Vilkku-hankkeen puolesta, kaikkien näiden hankkeiden, mitkä, ja myöskin Riitan ilmastonmuutoksen sopeutumiseen tähtäävien viestinnällisten hankkeiden puolesta. Että meillä on tosi tärkeää, että me saadaan teiltä tutkijoilta hyvää tietoa ja selkeää faktatietoa siihen, että mitä me kerrotaan viljelijöille sitten eteenpäin. Viljelijöiden lisäksi meillä on myös tosi paljon neuvoja, kenen kanssa tehdään töitä. Esimerkiksi äsken puhunut Heikki Ajosenpää, joka on yksi meidän hiiliviljelijöiden pienryhmäneuvojista. Niin me tarvitaan kaikille näille selkeää tietoa. Ja mä en nyt esittelekään siis tässä omaa hanketta vaan, tai omaa toimintaa, vaan niin kuin esitän nyt nimenomaan teille tutkijoille toivomusta, että tehdään tosi paljon yhteistyötä. Tutkijoiden tehtävä on tutkia, ja meidän tehtävä on tässä välissä viestiä asioita eteenpäin. Ja me ei pystytä tekemään sitä ilman tutkijoita, ja tosiaan tutkijoilla on varmaan myös hyötyä siitä, että on meitä välikäsiä tässä välissä näitä mainitsemiani hankkeita muun muassa. Sosiaalinen media, kaikkien yhteinen kauhu, varmaan joidenkin mielestä se on ihan kivakin. Siellä on aika paljon kaikenlaista tietoa olemassa tällä hetkellä, ja se on aika rasittavaa ja uuvuttavaa, koska tämmöisiä fake newsseja tulee jatkuvasti. Että siksi olisi tosi tärkeää, että saataisiin se faktatieto suoraan, ja niihin viesteihin kannattaa kyllä sitten keskittyä miettimään, että mitä me sanotaan niissä. Viljelijät kaipaavat ihan hulluna tietoa, tämä maankasvukunto on kaikkien viljelijöiden huulilla ja mielessä, koska mietitään, että miten saisi pellot parempaan kuntoon. Samaten neuvojat näitä kaipaa. Aina melkein mun mielestä sanotaan sitä, että me tarvitaan todistusaineistoa niistä euroista ja sadon määrien korotuksesta ja myös niin kuin pitkän aikavälin muutoksista. Niin nyt oli tosi ilahduttavaa kuulla tänään, että tuossa Tapio Salon esityksessä varsinkin oli tätä puolta myöskin tuotu esille, että niitä tuloksia pitäisi nyt saada oikeasti jalkautettua viljelijöille. Ja tavoitteena pitäisikin nyt olla meillä saada tätä tietoa kaikille viljelijöille. Ja se on aika iso juttu loppujen lopuksi. Viestintä ei ole helppo laji. Se aina epäonnistuu silloin tällöin, kuten itsekin saa huomata. Mutta vinkkejä tai siitä, että mitkä on hyviä keinoja tähän asiaan, niin on, kannustan kaikkia tutkijoita menemään puhumaan viljelijöille ja luennoimaan ja kertomaan asioista erilaisissa tilaisuuksissa. Niitä on eri puolilla. Sitten kirjoittakaa edelleen juttuja ammattilehtiin. Tiedän, että osa teistä on kirjoittanut hyviä juttuja, niin jatkakaa sitä samaa rataa, koska niitä tarvitaan todellakin. Edelleen viljelijät lukee ammattilehtiä ja saa sen tiedon sieltä. Kaikkia ei pystytä twiittiin yksinkertaistamaan, niin siksi ammattilehdet on ihan hyvä juttu. Sitten kannattaa osallistua kaikkiin kesätapahtumiin ja miksei talvitapahtumiinkin, pellon piennarpäiviin, vaikka ihan rivijäsenenä, ettei aina tarvitse olla siellä luennojen roolissakaan. Niin, mitä enemmän viljelijöiden kanssa tulee tätä tietovaihtoa, niin sen parempi. Sitten meillä on nämä 108 hiiliviljelijää ja oikein mielellään heidän kanssa tehdään yhteistyötä niin kuin myös tutkijoiden suuntaan, että jos teillä on vain energiaa, niin tarjoutukaa vain meille pitämään hyviä esitelmiä tälle porukalle ja näille neuvojille. Mutta jotta muutkin viljelijät saisi sen tiedon, niin minä annan tosi konkreettisen käytännön vinkin nyt, että maaseutuverkosto järjestää tämmöisiä neuvojille tämmöisiä webinaareja aina silloin tällöin tai tarpeen mukaan ja kun tulee hyviä aiheita, niin näistäkin tämän päivän aiheista olisi tosi kiva saada webinaaria neuvojille. Se menee kaikille
neuvo 2020 neuvojille tiedoksi sitten tämä juttu. Niin nyt mä ehdotan, että ottakaa minuun yhteyttä, jos haluatte tai olette valmiina omasta tutkimuksestanne kertomaan, niin mä välitän sit sitä eteenpäin ja autan teitä järkkäämään tämmöistä juttua. Jees. Sitten sanon vielä, että nämä ohjauskeinot on oma lukunsa. CAP-suunnitelma, mitä sinne tulee ympäristökorvausohjelmaan, nähdään ehdollisuuteen, niin poispäin. Se on tosi hyvä, jos me saadaan näitä iloperäisten aineiden monihyötyjä sinne, koska tänään on kuultu, että tosi paljon erilaista hyötyä saadaan. No sitten on tämä toinen jännä asia nyt, hallitusohjelma, mitä sinne tulee. Toivottavasti näitä asioita saadaan sinnekin. Mutta sitäkin tärkeämpänä mä pidän, että me saataisiin se todellinen tieto viljelijöille sinne kentälle, että miksi näitä kannattaa tehdä ja mitkä on ne todelliset hyödyt siihen omaan viljelyyn. Että hallitusohjelmia ja CAP-ohjelmiakin tulee ja menee, mutta se viljely on ja pysyy toivottavasti seuraavat 100 000 vuotta kuitenkin. Et tutkimuksesta tietoa, että mitä se tarkoittaa käytännössä, niin sitä viljelijöille, niin sitten se viljely voikin jatkua tulevaisuudessa. Mainostan vielä, että 22. päivä toukokuuta BSAG järjestää Neslingin säätiön ja ympäristötiedon foorumin kanssa tästä hiilen varastoitumisesta tiedeseminaarin, että pistäkää päivämäärä talteen, lisää tulee tietoa. Kiitoksia.